Terve, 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 terve. Heippa, heippa, heippa. Paljon onnea tänä päivänä sinulle. Antti. A-N-T-T-I. A-N-T-T-I. Wow, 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 wow. Wow! Onnea sulle, Antti. Antti, Antti, A-N-T-T-I, A-N-T-T-I. Onnittelut Antille tänään. Onnea, Antti. Paljon onnea. Sinulle, Antti. Onnea. Onnea, Antti. Onnea. Wow. Wow, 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 wow. Onnea Antille. Heippa hei. Heippa hei Antti. Onnea Antti. Hei hei. Wow. Moi.